asuntoskyhtiö Kortepohja isännän kartana. Isännän tie syyn Kortepohja Jyväskylästä Kesbi. Eli ilmeisesti isännän tie 2B Jyväskylässä. Tein 1987 niin 0160 1987 ja B1N0160 4 henkilöä tai 325 kilogrammaa ja kyllä on niin pieni hissi, että aika tiukkaa tekee, jos 4 menee tänne. 4 plus 325 kilograms. 3 tutiksen hissi. Inspected by QA inspector and maintained by Autosono Descriptis. Yeah. Very nice fluorescent light. Nyt on sellainen juttu pojat, että näitä hissejä ei kuvata täältä. Jätkä sykkyt ei pois. No niin. Kohta kuvat itsekin. Hei hei. That's